First round, fight! Noniin. Vahvoilla tekniikoilla, vahvoilla tekniikoilla. Muista liike. Hyvin menee. Nätisti lähti. Ja muista mikä päättyy. Päppää niin noin. Rauhassa, hyvin lähti. Hyvä liike. Saija, kädet alle. Pääliike. Noin. Rauhassa pääliike. Potku perään. Noin. Kierrä. Liiku. Kädet käy. Hyvä. Kädet ylös, Saija. Kädet ylös. Omat kädet töihin. Ja ylös, potku. Potku ylös. Lyö. Saija, lyö, älä työnnä. Muista mitä noista tehdään. Hyvä liike. Noin. Kädet ylös. Pääliike. Kädet käy. Pommi. Hyvät lyönnit alle. Nyt hyvät lyönnit alle. Noin ja potku. Ei pääty noin. Uudestaan. Ja mihin päättyy? Noin. Hyvä. Saija, muista aina päättyy. Se mitä puhuttiin. Tommi menee. Noin. Uudestaan. Lyönnit alle. Potku palautuu taakse. Potku palautuu aina taakse. Lyönnit. Aina mennä vaan. Kädet. Pääliike. Saija, kädet ylös. Pääliike.